Ette ikinä arvaa, mitä me tänään tehdään. Pyörän koteella. Ei ehkä kuvata sitä ihan niin tarkasti. Me pidän sen ihan pienenä, tiivistettynä. Koska se on kuitenkin sitä samaa mitä aiemmin ollaan tehty. Sitten me ajattelin, että nyt voisi ihan ensimmäisenä siivota vaan tuolla. Semmosta olisi nyt suunnitelmat. Nyt kun tässä on hyvä tovi siivottu, niin tehdään tähän nyt jatkoa. En tiedä kuinka pitkälle päästään, mutta yritetään nyt jonkun verran tehdä. Ja tuolta pitää näköjään vielä ruostetta ottaa pois. Täällä on takana tällainen. Mitä varmaan porata se tosta irti, kun se menee vähän vittumaisesti. Me nyt ei jaksanut sitä porata, kun laiskottiin.
Siihen tuli nyt erikseen tollanen pikkupala ja sit meitä on nuo sivuut seuraavaksi siihen. Muistakaa juoda vettä. No niin, nyt siinä vieressäkin tulee kiva paikka. Sitten vielä tää puoli. Tää nyt jää vähän vaiheessa. Me onnistuin lyömään pää ja siihen tuli vekkiä. Nyt se tulee verta. Tää lähtee kotiin. Tämän viikon video sitten jääkin oikeasti aika lyhkäiseksi. Ei vaan ollut aikaa käydä enempää hallilla tekemässä, niin eipä siinä mitään. Kiitoksia kun katsoit videon ja hei hei.